Hyvä, pidä, pidä. Hyvä, ja alas. Hyvä, ja alas. Oi. Ja alas. Ja ylös. Hyvä. Raju se potku. No. Ja alas. Hyvä. Niin. Hyvä. Hyvä. Now, maksimilla uusi ennätys. 37. Yeah, hieno. Really good lift. Down. Good. Taas ennätys 39 kiloa. Pidä, pidä, pidä. Ja alas. Oh, yes. Straight arms, push, push, yes, and down. Hyvä. Yes, good. And up, up, up. And now. Oh, yes. And down. Good. 5 kilos improvement. Okay. Up, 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 up. Oh, and rack. Hyvä. Alas. Pidä, pidä. Hyvä. Alas. Hyvä. No, hyvä. Hyvä. Raju potku ylös, rintakehäisö. Ja pie. No. No. Alas. Niin. No niin, hyvä. Nyt oli parempi. Las. Hyvä. Kaikki vaan nyt. Hyvä. Nyt rajupotku. Hyvä. Alas. No.
Nyt oli hyvä. Hyvä. Pie. Hyvä. Oo. Hyvä, Saara. Pie, pie. Hyvä. Hyvä, nyt meni. Jaala. Hyvä. Hyvä. Nyt oli hyvä. Niin. Haa ylös. Hyvä. Hyvä. Ja ylös. Hyvä. Ja pie. Las. Ja ylös, hyvä. Paino vaan. Hyvä, ennätys 7-5, hyvä. Ano, se nyt tuli hyvin, samalla lailla vaan. Paino vaan. Hyvä. Ennätys 110-2. Helppo, hyvä. Hyvä. Tarkka vain. Hyvä.
Oi, nyt lähti paljon parempi. Hyvä. Las. Niin, Jukko. Kaikki vaan selkä hyvin notkolle ja anna palaa. Pidä, ennätys 3-2, hyvä, alas. Loppuun saakka. Oho, alas, ennätys taas. Hyviä, rajusti. Oi, ja nyt kunnon vauhikas ylöstyöntö. Noi, heti oli parempi, hyvä. Ja nyt ylös, tule ylös. Ja terävyyttä se ylöstyöntö. Noi, hyvä. Toppe. Ja nouse, hyvä. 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 Alas. Hyvä. Loppuun saakka. Helppo, hyvä. Hyvä. Oi, hyvä. Jaala. Ja ylös, pane ylös, pane ylös. Hyvä. Jaa, ylös, pane, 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 pane. Hyvä. No niin. Hyvä. Ennätys.